Marraskuun 24. päivä syntyi tyttö nimeltä Alma Koivuniemi. Alman äiti ei kuitenkaan pystynyt tätä pitämään, joten 2 kuukauden ikäisenä hän vei Alman adoptiotoimistoon. Vaikka Alma oli 2 kuukautta vanha, hän silti oli jo isompien leikissä mukana. Hän osasi jo melkein kävellä, mutta 1,5 vuoden ikäisenä hän osasi jo kävellä. Alma oli 4 ensimmäistä vuottaan adoptiokeskuksessa paikassa, ja sen jälkeen, kun hän oli täyttänyt 4, hän saikin jo oman perheen. Mukavan näköinen pariskunta halusi adoptoida Alman. Niinpä he adoptoivat Alman ja veivät tämän omaan kotiinsa. Ensimmäiset päivät uudessa kodissa Almaa ujostutti ja hän ei uskaltanut tehdä mitään eikä puhua. Mutta pian hän alkoi tottumaan arkeen ja myös alkoi puhumaan. Alma sai kauniin kissa pehmolelun, jota hän rakasti yli kaiken. Hän piti sen aina nukkumaan menossa vierellään ja halasi sitä joka päivä. Hän rakasti kissaa niin paljon. Ja no, tänäkin päivänä se on hänellä. Ja sitten joulu, kaikkien rakastamaa aikaa. Yleensä Alma olisi saanut adoptiotoimistolla vain 1 lahjan, mutta tällä kertaa hän sai monta. Hän alkoi avaamaan lahjoja. Hän oli iloinen kaikesta, mitä sai, ja alkoi leikkimään niille joka päivä. Alma vietti loppuvuoden leikkien ja iloiten. Hän myös näki ensimmäistä kertaa isoisänsä. Hän oli iloinen, niin kuin isoisäkin. Ja sitten uuteen vuoteen. Alma pelkäsi niin paljon raketteja, ettei uskaltanut mennä ulos. Hän piilotteli peiton alla joka vuosi samaan aikaan. Häntä pelotti niin paljon, ettei hän uskaltanut tulla sieltä ennen kuin raketit olisivat loppuneet kokonaan. Mutta sinä iltana Alma kuitenkin voitti pelonsa ja lupasi mennä isoisän luo, jos saisi rajoittamaan raketteja, jos saisi ottaa lempikissalelunsa mukaan. Alma palasi väsyneenä kotiin iltustin ilotulituksien jälkeen, joten isä joutui kantamaan hänet sänkyynsä. Kevät sitä ihanaa aikaa. Alma rakasti silloin käydä ulkona joka päivä äitinsä kanssa. Se oli silloin hyvä aikaa. Oli kevät. Lumi suli ja sitten koitti kesä. Kesä. Se ei mennyt suunnitelmien mukaan. Alma sairastui syöpään. Ja koko perheen yhteinen Brasilian matka peruttiin. Alma suretti ja hän vietti päivänsä joko sairaalassa tai omassa huoneessaan. Tuli vessaan syömään, mutta ei muuten, vain ulkoa. Ulos menemään tai muuta. Mutta kesän lopussa Alma ryhdistäytyi ja halusi mennä uimaan. Hän meni sanomaan vanhemmille. Kesäloma oli suunnilleen 2 viikkoa jäljellä, joten hän käytti sen hyväkseen. Kävi huvipuistoissa, ulkona uimassa, retkeilemässä, kaikkea siitä ihanaa. Ja sitten alkaa taas syksy. Syksyn viimat aiheuttivat sen, että Alma päätti pysytellä sisätiloissa. Alma teki yhtä mielipuuhansa, eli piirsi. Hänestä tuli taitava piirtäjä, ja sen huomaa. Hän rakastaa piirtämistä. Sitten pian Almalta alkoi lähteä omia karvojaan, ja hän joutui lääkäriin. Hän pysyi lääkärissä sen vuoden loppuun asti, kävi siellä melkein joka päivä. Ja niin kävi. Mutta kuitenkin hän sai viettää joulun ja uuden vuoden vanhempiensa luona. Vuodet vierivät ja sitten hän oli aika lähteä kouluun. Alma oli innoissaan, koska se olisi ensimmäinen päivä koulussa. Hän hyppäsi pois sängyltä ja juoksi hakemaan tavaroitaan. Vanhemmat ottivat kuvan muistoksi, jotta he muistaisivat ensimmäisen päivän koulusta. Sitten hän oli aika lähteä kouluun. Ensimmäinen koulupäivä oli mukava ja
hän piti koulusta todella paljon. Pian Almalle tuli pahempi olo ja hän joutui makaamaan sängyssään syömään ruokansa ja muita. Häntä oksetti ja kurkku oli niin kähä. Pian hän menetti äänensä, mutta se parantui jo seuraavana päivänä. Öisin Alma vain makasi, koska hän ei saanut unta. Hän mietitytti kaikki, mitä hän voi kokea. 3 vuotta myöhemmin Alma täytti 10. Hän oli vieläkin syövän alaisena, mutta sitten tapahtui ihme. Alman syö oli pian päässyt yli asennuksestaan ja syöpä alkoi pikkuhiljaa lakata. Hän oli jo pian parantunut syövästä ja hän jaksoi taas tehdä kaikkea. Alma alkoi kunnolla opiskelemaan ja keskittyi läksyihinsä. Kun hän oli ollut syövän alaisena, hän ei ollut pystynyt. Mutta nyt hän taas tekee läksyt hyvin. Alma pääsikin jo 5. luokalle ja oli innoissaan siitä. Almalla oli myös hyviä ystäviä, joista hän piti todella paljon. Joskus hän pyysi Saaran kyläilemään ja heillä oli todella hauskaa. Alma myös alkoi harrastamaan partiota. Hän pääsi seikkailijoihin, koska oli jo 5. luokalla. Almalla alkoi olemaan innostuminen harrastuksiin, joten hän alkoi harrastamaan sirkusta ja myös kuoroa. Joulu ja uusivuosi vietettiin iloiten. Se oli hyvää aikaa silloinkin. Kuitenkin Alman isä joutui lähtemään työmatkalle toiseen maahan yli 4 viikoksi. Silloin hän alkoi viettämään enemmän aikaa äitinsä ja ukkinsa kanssa. Ennen hän oli viettänyt paljon aikaa isänsä kanssa, koska hän piti isästään niin paljon. Mutta nyt hän alkoi pitämään äidistäkin yhtä paljon ja ukista. Alma, hän täyttikin jo 12 vuotta. Hän oli niin iloinen. Kesä oli ollut ihana ja syksykin. Hänestä alkaa taas talvi. Mitä ihmettä, miten se aika meneekin niin nopeasti. Mutta paine alkoi kasvamaan vielä enemmän. Isä ei ollut vieläkään tullut työmatkaltaan, eikä hän vastannut puheluihin. Hän eilen oli vastannut viesteihin ja sanoi, olen jo matkalla, olen siellä huomenna. Ja hän ei ollut vieläkään. Äiti oli soittanut lentokentälle ja kuulemma sen nimistä henkilöä ei ollut tullut lentokentälle. Sitten äiti soitti poliisit. Ja huonon tuloksiin ei mitään havaintoa. Keväällä aamulla kello 7.30 ovikello. Siihen pimpätetään. Isä on ovella niin pitkän ajan jälkeen. Alma hämmentyy, että miksi sinulla kesti niin kauan? Missä sinä olit? Isä selitti kaiken. Hän ei ollut pystynyt varaamaan lentoja ja työt alkoivat olemaan, jouduin niin paljon ylitöihin ja muita sellaisia. En pystynyt tulemaan, koska luulisin, että menettäisin työn, jos tulisin niin silloin. Kaikki oli kuitenkin hyvin ja äiti ja Alma olivat iloisia. Kesällä Alma juoksi ulos täyttä päätä. Hän halusi nopeasti uimaan ja haki vain tavarat ja lähti takaisin. Kesän Alma mietti mökillä uiden ja huipuistoissa ja muualla ulkoilmassa. Silloin hän rakasti kesää eniten ja talvesta hän ei niin pitänyt. Vuodet vierivät ja Alma täytti jo 15. Hän alkoi miettiä, että mitä haluaisi sitten tehdä isompana. Mutta kuitenkin äidin sanat kaikuivat mielessä. Ei sinun vielä tarvitse valita. Ja niin, eihän minun tarvinnutkaan. Siis Alman. Alma alkoi pelottaa kiusaajat ja muu paine koulusta. Mitä jos hän ei pääsisi minnekään? Mitä jos kiusaajat vain jatkaisivat eivätkä koskaan lopettaisi? Mitä jos häntä ei kukaan enää välittäisi hänestä? Kuitenkin Alma voitti pelonsa ja sanoi kiusaajille suorat sanat.
Kiusaajat lopettivat kiusaamisen ja paine unohtui. Alman tarina. Siinähän on ollut ylösmenemisiä ja alasmenemisiä. Vuosien päästä. Alman tarina loppui hyvin. Alma täytti 18, sai ajokortin, kaikkea hyvää. Alma myös meni naimisiin. Sai maailman kauneimman lapsen ja eli elämänsä hyvin. Sellainen on Alman tarina. Kiitos kun katsoit Alman tarinan, tämän petsilyhyt elokuvan. Mulla vaan tuli tämmönen mieleen, niin sitten mä halusin tehdä tämmösen. Ja mulla tuli eilen 2 videota, mä oon niin kun alkanut nyt tykkäämään tehdä niin kun enemmän videoita ehkä. Se joulukalenteri antoi mulle semmosen jutun, niin joo. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!